Kun hedelmäpuun kokoa halutaan hillitä tai varmistaa, että valoa pääsee riittävästi latvuksen sisään, on kesäleikkaus paikallaan. Varsinkin monirunkoiselle puulle se on melkeinpä välttämätöntä, jotta hedelmät saavat riittävästi valoa ja kypsyvät makeiksi. Poista kaikki pystyyn tai puun sisään kasvavat tämän vuoden pitkät kasvuversot. Tämä leikkaus tuo valoa puun sisään pienentämällä varjostavaa lehtimassaa. Voit lyhentää myös pääoksien vuosikasvua 1-2 silmuvälin pituisiksi. Sopiva ajankohta on loppukesällä, kun vuosikasvut ovat kehittyneet ja kasvu hidastuu. Paras tulos saavutetaan, kun leikkaus tehdään vuosittain. Tässä näet puun kesäleikkauksen jälkeen. Osa valossa kypsyneistä hedelmistä on jo valmiita poimittaviksi, kun taas osa varjon puolella kasvavista odottaa vielä kypsymistään. Lisätietoja saat henkilökunnalta ja osoitteesta muhevainen.fi.